Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Vevorin kanssa ja videosta löytyy muun muassa alennuslinkki Vevorin verkkokauppaan. Tervehys vuon! Joo, Vevorilta lähestyttiin tuossa joku hetki sitten ja alkujaan itse asiassa tarjosivat testattavaksi tämmöstä. Mutta minä en oikein lämmennyt ajatukselle, kun mulla aika paljon tuosta lämmittimestä on videoita ja on tehty kaupallista yhteistyötä Antin valinnan kanssa sen suhteen. Niin en lähtenyt sitten siihen, mutta sitten siellä oli, että jos joku muu tuote kiinnostaa, niin voi ehdottaa heille, niin hyö kahtoo, olisiko siellä jotain vastaavaa, jos ei just sitä ole mitä haluaisi. Niin, sitten nämä pari ehdotusta laittoin ja tässä on nyt toinen. Eli siellä on pullotunkki ja siellä on paineilma-avusteinen pullotunkki. 20 tonni. Ja siitä on tarkoitus tehdä tuohon minun prässiprojektiin nytten päivitys sen vanhan Pilteman tunkin tilalle, mikä vähän vuotaa nykyään. Niin tästä saapi sitten vielä niin paineilmakäyttö se osittain siitä tai avustaisi. Mutta katsotaanpa mitä paketista löytyy. Sieltä rupeaa näkymään. Aika lailla painava jyhkeä kampe. Pikalukoilla oleva varas. Toisessa päässä on tuo hahloton tunkki. Eli tämä on paineilma-avusteinen, mutta tämä voi normaalisti käyttää myös veivaamalla. Eli siinä on itsessään nämä pallatusjousut ulkopuoliset tässä. Tuolla on ihan normaalisti kahvan paikka ja tuolta pistetään kiinni. Täällä on sitten tämä paineilmapuoli on tiellä. Siinä on letkuja. Täällä on sitten käyttökytki. Kohta päästään testaamaan. Eli semmonen. Ainakin ulkoisesti näyttää ihan siistiltä. Meillä on letku kiinni. Se on itse asiassa meillä tuo auki. No sit se siitä vaijuu iteks. Käyttää ihan manuaalisesti tällä omalla veivillään myös. Sieltä se nousi. Ja tässähän on vielä perinteisesti tämä pikasaato täällä
Saapi löysiä poikki. Se on matalimmillaan 26,5 senttiä ja ilmeisesti korkeimmilleen ajettuna 500 milli. Eli 50 senttiin nostaa. Eli onko se 23,5 senttiä silloin sen noston varaa siinä suunnilleen. Ja 20 tonnia tosiaan nostovoima pitäisi olla. Eli ainakin se toimii. Se voisi tuohon prässiin kokeilla viritellä paikalleen, mutta pitäisikö meidän käydä kokeilemassa vaikka cruiseria vähän tunkata sille? Mulla ei ole painavempaa autoa oikeastaan pihassa eikä käytössä kuorma-autoa tai muuta. Tällähän pitäisi nostaa kuorma-autostakin pyörä ilmaan kyllä ihan hyvästi. Mutta entä jos käy vaan cruiseria kokeilemassa? Ja siitäpä kokeilla, mitä se sanoo. Hyvin on etuinen ilmassa. Takana ei ihan noussut vielä. Ei ole ihan keskellä. Olisi pitänyt olla vähän taaempana tuon tunkin, niin olisi saattanut nostaa koko kylki kerralla ilmaan. Etupyörä ihan mukavasti. Takanakki on kyllä aika likellä, että ei lähtenyt takana nousemaan ilmaan. Hyvin toimii nämä autokäytössäkin. Ei ongelma. Toki eihän tämä ihan matala auto alle mene, se pitää muistaa, että sillä on kuitenkin korkeutta tulla tunkilla aika paljon. Hyvin jaksaa nostaa, ei ongelmia. Pitempään kanavaa seuranneet varmaan muistaakin tämä minun itse tekemä prässi. Aikanaan sitä tuli videota tehtyä. Mutta tämä niin kuin näkyy, niin täällä on paperin välissä. Mä en muista rupeaisiko se tieltä jostain vuotamaan tämä tunkki jossain vaiheessa. Niin katsotaan kävisikö se tähän päivitystunkiksi, että onko mahtuuko se tähän näin ja tähän jousien väliin. Siitä en itse asiassa ole mittoja mitään ottanut, että onko se suunnilleen saman kokoinen. Tämähän lähtee tästä tämä tunkki, kun painetaan alas, niin sen saa nykästyä tuolta välistä poikki. Eli se ei ole millään muulla kiinni tuossa välissä. No jousot pitää sen vaan tiukalla tuossa. Sehän kävi siihen hienosti. Eli nyt se on sinne pujotettu kolosseissa. Pitäisi kompura on tuossa. Pitää hakea siihen lyhyt letku tuohon väliin. Päästään testaamaan. Tämä ehkä ihan pikkusen korkeampi oli kuin se entinen, mutta sillä ei ole merkitystä. Tietysti tämä ekan tason tämä vähän pienenee, mutta onpa tuossa varaa muutella. Nyt se itse asiassa toisissa reijissä taitaa olla tuolla yhdet reijät kyllä vapaana, mutta senpä saapi aina pelattua haluamaksi.
Ei RHS löytynyt. Tuossa on jotain vanhempaa putkeen. Niin kokeilen, saataisiko se litisty. Sitten otetaan vähän kahvalla puristusta vielä siihen. Se aika lituskalta näyttää. Littee tuli. Toki niin pitää tullakin, ei sen puolella. Joo. Siinäpä se on. Ja hyvin tuntuu pello. Tämä ei ole ihan helppoin lokaatio kuvata. Tämä on aika pieni tämä tila tässä ja täällä on tavaraa. Mutta jospa tästä nyt saadaan jotain selvä. Katsotaan kun päästään sen kanssa jossain vaiheessa oikeisiin töihin. Että mitä sen kanssa päästään tekemään. Mutta kyllä se tuntuu toimiva. Ja. Käypi prässiin paikalle ja luultavasti minun käyttöön ihan tarpeeksi on voimaa myös. Pitää siihen ostaa, tuo kompura on tuossa vieressä, niin semmoinen lyhyt paineilmaletku ostaa tai tehdä siihen. Riittää joku metrin pätkä. Niin. Ei tarvi aina sitten erikseen letkua viritellä tai hakkea ja tuu. Tuo minun kierreletku on huono ja se nyt suhisee ja se varmaan kuuluu tällä videolla monta kertaa. Pahoittelut siitä jo. Pistetään sekin sinne ostoslistalle. Mutta tämä on ihan hyvä päivitys. Tätä on itse asiassa miettinyt jo silloin aikaisemmin. Kahtelin joskus, olikohan ramppoja videota tai jotain. Ja siitä mulla on joskus semmonen pieni idea jäi tuonne takaraivoon, että tämä voisi prässiin käydä ihan hyvin. Eli pystyy ajamaan tällä paineilmalla, jos ei muuta, niin sitten lähelle aina tuonne kappaletta, kun asettelet tuonne paikalle, niin ei tarvi vinksuttaa, niin saapi tällä ajella sitten se ainakin lähelle. Ja sitten käsiin saapi vaikka käyttää, niin on parempi tuntuma sitten, kun tarkkaa tekee jotain. Niin. Tämä vaikuttaa oikein hyvältä. Minä lisään tuotteeseen tosiaan linkin tuohon videon kuvaukseen. Siitä klikkaamalla pääsee tutkimaan tarkemmin tuotetta Vevorin verkkokauppaa. Ja sitten myös alennuskoodi VVGDS5. Sillä saat 5% alennusta koko Vevorin verkkokaupan tuotteista. Ja siinä on myös semmonen affiliate-linkki, eli jos ostat sen linkin kautta jotain sieltä, niin minä saan pienen provision siitä, että minä olen heille asiakkaita siitä tuonut. Ja se sitten taas edistää minun kanavan toimintaa suoraan, että sieltä jotain euroja sitten aina joskus minulle kilahtelee. Ei mitään isoja, mutta siitä ne pienetkin purot vaan eteenpäin aina viepi. Ei mitään. Kiitoksia kun katselit videon. Nakkaa kommenttia tai kysymystä, jos tuli mieleen tästä tuotteesta. Ja prässivideon tai prässin rakennusvideot löytyy soittolistasta tuolta kanssa kanavalta, jos ne kiinnostaa. Mutta eipä mulla tällä kertaa tämä enempää ja palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!